Huomenta, huomenta. Ja ei tälle oikeastaan voi muuta kuin nauraa. Tämä on Turun kuvaa eiliseltä. Siinä tulee räntää ja ihan sama meno jatkuu vielä tänään ja ehkä huomennakin. Nimittäin tuo koillisilmavirtaus vaan puskee meille tuota kylmää ilmaa. Siinä aluksi on poutaisempaa ja aurinkoisempaa, mutta iltapäiväksi jälleen kuurosateita. Erona eilisen on se, että vähän laajempi pilvialue on vyörymässä tuonne Itä-Suomeen Vienan mereltä. Ja se pitää itäisen osan maasta sitten selvästi kylmempänä kuin eilen. Ja lämpötila on kohonnut jo varhaisaamun lukemista, niin että ollaan hiukan nollan yläpuolella tuossa Etelä- ja Länsi-Suomen aurinkoisilla alueilla. Itä-Suomen pilvinen vyöhyke on selvästi kylmempi. Ja iltapäivä näyttää aika lailla samalta kuin eilen. Siinä voi lounaassa olla hiukan ukkostakin mukana ja lämpötilat vaihtelevat varsin paljon tuon kirjavan sadetilanteen mukaan, niin että aina kun tulee rankempi lumikuuro kohdalle, niin lämpötila tippuu etelässäkin jopa lähelle nollaa. Nollaa. Iltapäivällä, joo. Mutta aurinkoisempina aikoina sitten mennään yli 5 asteen. Eli nuo ovat lähinnä noita päivän ylimpiä lämpötiloja tuossa kartalla. Ja kaikista laajimman pilvialueen alla tuolla itärajan tuntumassa lämpötila on pitkin päivää nollan tuntumassa. Pohjoisessa nuo aurinkoisimmat hetken ja ravakimmat kuurot ovat Tornionjoki-Laakso-Kemi-seudulla. Ensi yönä jälleen pakkasta ja tuo torstai-päivä näyttää hyvin samankaltaiselta kuin tämä päivä. Mutta tapahtuuko tässä sitten mitään kummempaa muutosta? Tapahtuu. Tämän päivä päivältä vähän lämpenee. Huomenna mennään laajalti yli 5 asteen. Ja perjantaina oikeasti jo 10 astetta vaarassa. Nämä on kyllä huvittavia nämä lämpötilat. Jopa 10 astetta. Mutta tästä eteenpäin, kun mennään tuon perjantain jälkeen, niin yksi pieni sadealue vielä viikonloppuna menee sitä yli. Ja siinä voi tulla lunta vaan keskiosaa. Mutta sen jälkeen lämpöä. Ei näille voi kuin nauraa näille säille. Joo, nyt ensi viikko on lämpöisempi. 15 astetta jopa. Lomasään matkalle kuin matkalle tarjoaa. Matka-agentit. Kyllä, kyllä. Semmosta tuo sää rupes naurattua. Tästä sitten jatkellaan. Juhani! Jääkiekkorapu... Niin, anteeksi. Tiedätkö, tuossa Antti Biiströmmi nähtiin aikaisemmin. Tiedätkö, joo, mikä on miehen lempinimi? En, tiedän kyllä mutta ei sitä voi tässä sanoa ääneen. Mutta jatketaanpa tästä sitten kohti Ranskaa ja raportteja jääkiekkoa seuraavaksi. Ja sitten Pasi Rautiainen. Se on vielä. Ei kun Timo Rauti. Eli jääkiekko-raportti seuraavaksi. Ei tuu mitään.